Nelly Lehtilä siinä keskellä ja Jenni Rannus lähtökohtaisesti sitten oikealla puolella. Tässä pallo pomppii juurikin Lehtilää kohti ja sieltä myöskin tila avautuisi lähteä vetämään. Ja heti myöskin lähtee, anteeksi ei Lehtilä vaan Rannus. Sitten kamppailee Ollonqvist, ei saa tästä vielä Lassakselta pallon haltu, mutta sitten saadaan ja sitten onkin tilaa edetä. Oikealta tulee tueksi myöskin Netta Laasio ja hänellä onkin myöskin paljon tilaa keskittää. Pallo tulee sinne taka-alueelle ja pusku myöskin kohti vasenta alakulmaa, mutta tämä menee tolpan väärältä puolelta, mutta ensimmäinen kunnon tilanne. Kyllä sinne aikamoisen ruuhkan TPS pystyy myöskin Kotoaron maalille kasamaan ja etutolpaalle tulee siitä ensimmäisen yli. Puskuyritys lähtee vielä, mutta pysähtyy muuriin ja Ullonqvistilta sitten seuraava laukaus lähietäisyydeltä, mutta vieläkin selviää tästä PK35 säikähdyksellä. Tässä nähdään tätä hässäkkää uudestaan, siellä aikamoinen löytää myöskin omia sieltä oikeasta laidasta, mutta hyvin nopeasti tulee tässä TPS-paine taas vastaan. Ollonqvist kamppailee ja Östlund ottaa pallon. Nyt on sitten Rannuksella tilaa. Kaukolaukaus myöskin lähtee. Tulee kuitenkin aika keskelle ja tämän pystyy Kotoaro koppaamaan. Kotoarolta tällä kertaa päivän korkein avaus. Se putoaa lopulta hyvin siihen myöskin PK35 haltuun. Myöskin Kantasen syöttö tavoittaa Martikaisen, Jaatinen olisi siinä vastassa. Martikainen katselee eteenpäin, sinne myöskin syöttö tulee Kantasella, jalka vapaana, laukaus kohti takakulmaa ja siitä syntyy myöskin tämän ottelun avausmaali. Se on ensimmäinen PK35 laukaus tässä ottelussa ja 25 minuutilla vierasjoukkue ottaa komennon tässä pelissä ja Jenni Kantanen maalintekijänä Helsinkiin täksi kaudeksi Ilveksestä siirtynyt kokeneempi kansallisen liigan pelaaja. Tässä Martikainen tekee hyvän esityön. Jaatinen on siinä vastassa, mutta malttaa katsoa ja löytää sieltä välistä tilaa syöttää takaviistoon, missä Kantanen kyttää. Ja yrittää taas oikeasta laidasta tilanteita luoda. Kantanen sieltä löytyy. Kantanen leikkaa vähän keskustaan. Sen jälkeen Pisilä yrittää ehkä vetopaikkaa jo täältä löytää ja kyllä sieltä tilaa löytyy edetä myöskin ja vetokin lopulta lähtee aavistuksen korkeana ja ensimmäinen kunnollinen hyökkäysuhka Lassassa. Sitten puolustuksesta Oksanen lähtee nostamaan, siihen yrittää Linnalla iskeä kiinni, mutta vielä etenee vierasjoukkueen hyökkäys. Hakala katselee ja pystysyöttöä, juoksukin sinne tulee ja lopulta omia löytyy, mutta aika vahva sinivalkoinen muuri on vastassa. Vielä lähtee kuitenkin Kantasen laukaus ja se leijailee ylärimaan asti. Eli ei ole kaukana lopulta Jenni Kantasen toinen maali tähän otteluun. Siinä ehkä vähän myöskin ylimääräistä haastetta Venla Korteelle. Ei sitten ihan boksiin asti tule. Tulee kuitenkin omille. Kantanen hyvä käännös siitä. Vielä syöttää viereen. Nyt on sitten jo boksin sisällä Tavi vetopaikassa Kantasella. Loistava mahdollisuus 2-0 osumaan. Ja vielä tulee kakkospallo. Mutta ei pysty viimeistelemään. Tästäkö sitten vihdoinkin saa PK35 pallon viivasta yli. Mutta ei pysty. Venla Korte. Venla Roine TPS-maalilla kestää tämän paineen alla. Siinä kolmekin yritystä taitaa tulla PK35:lta ja varsinkin se Kantasen ensimmäinen laukaus tässä on kyllä ihan puhdas 1-1 ja jalkatorjunnasta pallo tolppaan. Sen jälkeen vähän haastava pomppu, niin haastava, että Reponen ehtii siihen paineistamaan ja sen jälkeen sitten vielä pystyy Roine viimeiset hoitamaan uudelleen puolustuslinjaan. Sitten pidempi pallo Jaatiselta. Sinne lähtee Koivisto yhdessä Linnalan kanssa kamppailemaan. Santamäki pelaa pystyyn sinne kohti. Kohti myöskin hyökkäyslinjaa ja lopulta pääsee Rannus myöskin haastamaan. Ja hyvään vetopaikkaan Jenni Rannus. Mutta ei pysty tässä ohittamaan PK35 puolustusta, joka auttaa kyllä maalivahtiaan erinomaisesti. Kaksi pelaajaa TPS jättää sinne keskikentälle vielä varmistamaan, mutta boksiin tuntumaan tästä keskitystä haetaan ja sinne tulee maalivahti Kotoaro vastaan, mutta nyt ei kommunikointi pelaaja. Tässä kaauksen keskellä vielä vetopaikka tulee TPS:lle, mutta tulos on se liiankin tuttu tältä iltapäivältä, eli ei mene maalia kohti Poralin yritys. Ja Santamäki ottaa palloa siellä syvällä PK35 kenttäpuolella ja keskityskin tulee ja siitä pääsee Jenna Koivisto laukomaan taas ja pomppi vaan palloon ja Rannus saa pallon tästä heitosta. Kaksi PK-pelaajaa on siinä edessä. Rannus ohittaa heidät. Nyt tulee hyvä keskitys boksiin ja sinne myöskin Silja Jaatinen on syöksynyt, mutta ei pääse puskemaan sitten millään. Kotoaro jälleen pallossa. Pitkä pallo lähtee ja se päättää tämän ottelun. Kyllä se niin vain on, että PK35
ottaa toisen peräkkäisen voiton. Maku, kun päästiin viime viikolla kotikentällä Onssin kustannuksella, niin nyt sitten